terve vaan sullekin. Miten menee? Joo, terve. Voisitko olla ystävällinen ja lopettaa sen elämisen? Ei oo pommeja! Joo, sä käytit sen niinku heti. Nyt on vaikea bossi. Mun mielestä tässä on aika paljon bosseja vielä jäljellä, eli siis ei olla vielä ihan pelin loppupuolella, mutta no, voi olla, että loppupuolelle tääkin alkaa kästä kääntyä tämä näin, mutta ei vielä lopussa olla. Ennen Komachia ei ollut. Miksi? Miksi? En voi hyvin, miksi olen näin tyhmä, käytän pommin. Kun olisi pitänyt käyttää spelli. En voi hyvin, en todellakaan voi hyvin. Pitäis samalla joskus muista. Miten mä selvisin tosta? Miten? Okei. Sanen kysyä, siinä äsken mä selvisin aika kauan siinä keskellä tota bullet helliä. Terve! Ja sitten se olikin ensimmäinen game overi. No niin. Bring it, motherfucker. Ja sä käytit sen heti niinku. Sanoisinko, että on niitä fiksumpiakin ideoita nähty Yukalta. Kuka asia tulee niitten tulee vähän niinku Subterranean animiksen loppubossi mieleen tästä näin. Perkele! Ime sitä munaasi. No niin. Ei oo niin vaikeeta. Kuole. Ime sitä munaa. Meikä on hengissä vielä. Meikä on hengissä vielä. En ajatellut kuolevani tänä yönä. Perkeleen, perkele. Perkele! Nyt otat siitä, nyt sä. Jos voisit heittää henkes ja kuolla. Onko vaikeeta? Onko niin vaikeeta? Kiitos. Kyllä se sieltä vielä. Kyllä se Juuka taipuu. Kyllä se taipuu, kun sen pistää taipumaan. No niin. Puolikkaalla hiparilla. Ei huono ollenkaan. Oho. Jeps, Komachi, se on nytten. Toiseksi viimeinen bossi. Eli siis Komachi on Shinigami. Eli siis sama kuoleman jumala kuin esim. Death Noteissa. Mä vaan ehkä tykkään tämän Shinigamin ulkonäöstä enemmän. Mä en tiedä teistä. Viikatteet heilumaan. Nyt kylvetään. Niitetään tarkoitan. Nyt menee vähän termitkin sekaisin. Tässä on kyllä aika loistava tää tunnari tällä Komachilla.
No niin, mä olisin kyllä ehkä ottanut mieluummin sen, että toi olisi vaan niinku ollut vaan siinä mun kaveri, mutta jos se haluaa turpaansa, niin turpaansa sä kanssa saat. Mä varmaan otan itse ensin dunkkuun tässä oikein kunnolla, mutta... No, yrittänyttä ei laiteta ja ton Komachin toi, toi on bullshittia. Ton Komachin toi, mikäli ei. Perkelee. Tuo Komachin lautaset. Ne sattuu. Ja sinne meni joku itemi, mutta jota minä en saanut. Kiitos tästä! Joo, onneksi tää ei oo täynnä paskaa tämä muikän ruutu. Terve! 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 Ah! With the power of... En minä edes tiedä. Apua! Joo. Rauhaa! Kuka sanoi, että mä olin täällä niinku pahoissa aikeissa täällä näin? Minkä takia Komatsille on annettu tommonen niinku, että joo, spreijan tästä koko ruudun ympäri näillä... Tällä... bonuksella. No niin, mulla on siinä neljännen tason spelli, ime... Oliko pakko? Kiitos. Se tuli aika tarpeeseen. No terve. No terve! Älä! Älä! En voi hyvin. Lautaset, ne sattuu. Ei perkele! With the power of Arena! Mikä toi on? Ohjuksia. Ota siitä, ime sitä munaa! Joo, terve! Onneksi Lily White on täällä! Onneksi se oli täällä! Onneksi! Kuinka kauan se oli tuolla puolikkaalla helalla sillä tulee tappamaan! Mä käytin ton pommin. Miksi? No käy... Joo. No niin. On se kiva olla täyspälli. Niin, se ampuu ohjuksiin. Joo, terve! Terve! Joo, terve vaan sullekin! Onneksi mä selvisin siitä. Ja jos tuntuu siltä, että mä oon yhtäkkiä niinku muuttunut paremmaksi tässä pelissä, älkää huoli, koska se on pelkkää tuuria, millä mä täällä nyt niinku seikkailen. Aivan täydellistä tuuria. Joo. Reilu kerho on havaittavissa jälleen. No niin, nyt Komachi otti ensimmäisen osumaan. Aiku, se otti kerralla vähän enemmän.